Kello on 6.45, ihan epäinhimillinen aika herätä. Aamiaista naamaa ja sen jälkeen riparin bussi. Sitten menoksi. Ja niin ei kun takas, koska on hanskat. Ja lätsä. Ja hyvä aamu tulossa, kun ajattelin heräisi. Moikka! Mulla on ihan bränikkä pussi. Täältä näyttää aamu dösä. Mä en nyt kyllä huudata porukkaa täällä, koska kaikki on ihan puoliunes vielä. Tauko. Majoittautumisoperaatio on nyt just käynnissä tossa. Kaikki on ilmeisesti enemmän tai vähemmän löytänyt jo huoneensa. Munkin pitää mennä katsoa, missä se mun oma. Nyt täällä näyttää ihan hyvät. Pistäkää lakanat vaan mestoille ja silleen. No niin, sarjassamme asioita sattuu ja tapahtuu. Tossa äsken ruvettiin katsomaan, että nyt ruvetaan jakaa noi oppikirjamateriaalit ja muut. Ja todettiin, että kun ollaan nyt 4,5 tuntia ajeltu tänne näin, niin raamatut jäi kirkolle. Ja mehän ei nyt sieltä saada. Meillä on nyt plääni kyllä, että tosta Jyväskylästä läheltä niin käydään semmoset hommaamassa. On tää nyt ehkä isoin feili, mitä mulla on niin kuin lähtökohtaisesti riparilla tähän mennessä ollut. Ja mä oon vetänyt aika monta ripareita. Haloo? Kuuleeko kuvaaja Jussi? Niin, editoija Jussi täällä, hei. Moi. Niin, eikö sitä vaan, että olisi kiva, että käyttäisit niitä laadukkaita muistikortteja. Niin, kato, kun ettei sitten tässä editointivaiheessa niin tarvitsisi repiä niitä kaikkia hiuksia pois päästä sen takia, että on puolet matskusta kadonnut. No jotain matskua kuitenkin säilyy. Tässä nyt muutama random ikkuna meidän mainiolle laskettelun riparille, jossa me viime viikolla oltiin. Switch back. Ihan niin kuin 7-luokallakin, niin myös riparilla ryhmäytetään porukkaa. Nyt meillä on menossa täällä T-peli, tekee kilpaa erilaisia tehtäviä oman ryhmänsä kanssa. Kaikki tietysti sen eteen, että ne tulee täällä paremmin toimia keskenään ja ottaa toisensa huomioon ja ryhmäytyä. Tällä hetkellä ne etsii noita lappuja tuolta seinistä tietyssä järjestyksessä. Palapelirasti, pomminpurkurasti. Mitä ryhmämme haluaa ottaa autiolle saarelle mukaan? Rasti. Lentävä mattorasti. Miinakerttarasti. Lego-avaruusalosrasti. Ulkoleikkejä. Mennään tonne vähän peuhaamaan pellolle ja saamaan ylimääräisiä energioita. Siellä on myös isänän skabat, missä jokainen isosryhmä kisaa. Jostain joutuisi tänään taitaa olla kehäheitto, joka kylläkin tehdään huippuvälineillä. Nimittäin politikuilla. Sitten kun kaikki on heittänyt, sitten jäätte siihen kohdalle, mihin se viimeinen tikku meni, kunnes kaikki on heittänyt. Ja katsotaan, kuka pääsi pisimmälle. Ulkoleikit on nyt veivattu ja nyt alkaa riparilaisten vapaa-aika, mikä meillä on tässä päivän vapaa. Hengaa ihan niinku itse tykkäävät hyväksi olla. Tää on tosi kivasti ryhmäytynyt porukka. Täällä ne viettääkin. No nyt ne tietysti meni. Osa jäi ulos ja osa tuli tänne sisään. Todennäköisesti kohta toi pöytä tossa takana, niin täyttyy kortin pelaajista. Tässä on 2-3. Mitä oli 2-3? Tadaa! Nyt ne tuli, nimittäin raamatut. Saatiin vihdoinkin puolisvälisleiriin tänne. Seuraa raamattujen unboxausvideo. Kyllä, oli. Huhhuh. Nyt on siis niinku maailmoja syleilevä raamattu. Nyt on siis high-tech raamattu. Täällä on ihan kaikki mahdollinen. Ei meillä aikaisemmin ole tämmöisiä ollut. Onneksi tilattiin uudet. Me ollaan menossa katsomaan meidän illan talkshowta seuraavaksi. Anna on meidän talkshow host. Kyllä, näin on. Ja aika kova hosti onkin. Välillä. Tänne sieltä heti! Voi selittää. Sun piti hommaa tänne spottivalot tähän talkshowhun. Näetkö täällä spottivaloja? En näe. No ei niin kun on suolahuoneessa joulukuuseen ripustettuna. Taru Ytönen. Talk show on pidetty ja tällä hetkellä valmistellaan iltapala. Tossa mun takana yksi ryhmä, joka on tänään iltapalan valmisteluryhmänä, niin on sitä tekemässä.
can find all your tears. Hyvää huomenta. Kello on mitä? 8.08, nyt on laskupäivä tulossa. Lähdetään näin laskupäivinä hyvin aikaisin aamulla. Kello 9 starttaa bussini tuonne Himokselle. Nyt pitäisi kerätä vielä syömään ja kamat kasa. Pikkuhiljaa pystyy tottumaan tähän niinku rytmiin, että lähdetään silti aika tiukkaa. Katsotaan Jeesus-leffa Dösessä. HBO:n tekemä. Tässä on osittain samoin näyttelijöitä kuin esimerkiksi Game of Thronesissa on parhaimpia Jeesus-leffoja, mitä mä tiedän. Tämä ei ole siis suinkaan se Mel Gibsonin Passion, vaan tämä on todella laadukas. Jos et ole nähnyt, suositan katsoa. Mulla on tällainen oranssi lasketteluasu tai lautailuasu. Osittain sen takia, että oranssi on musta ihan siisti väri ja sen takia mä oon tietysti ostanutkin. Mutta tästä on myös se added bonus, että kun meidän riparilaiset menee tuolla pitkin mäkeä, niin on helppo erottaa mut sieltä, jos jotain tulee. Toki meillä nyt on puhelimet ja muutkin ja puhelimenikin on sävyyn. Silleen semisti jänskättää, koska siitä on yli vuosi, kun mä oon viimeksi ollut rinteessä. Eiköhän ton laudan nyt saa silleen suht nopeasti taas otettua haltuun, kun sinne rinteeseen pääsee. Nyt me päädyttiin vihdoin tänne Himokselle. Tää hakee vaan lipot tosta meidän koko jengille vielä. Ne oli duunannut meille ensin väärät lipot, mutta nyt me saatiin oikeet 3/5. Mikä meininki? Onks hyvä? En ollut rinteessä pitkäänkään. Nyt lähdetään laskemaan. Väli aika safka menossa tässä. Nyt mennään kyllä tonne. Mennään tonne rinnekahvilaan. Pitäis tultiin tänne kahvilaan hakee ensin vähän kahvit ja sen jälkeen niin mennään takas tonne mäkeen. Me ollaan aina 3 asti tässä, tai 3:30 asti mäessä. Nyt on kello 1. Ok, kehtaa kun kehtää. Koska siis sääntö numero 1 rinteessä on näyttää hyvältä. On. Sen takia mä otin koon pienemmät monat kuin... Ihan siis sama, että pystyykö oikeesti laskemaan. Se on kahvi. Päivän ensimmäinen kahvi. Siellä leirikeskuksessa on niin paha kahvi, ettei pysty vetämään. Sen takia päivän ensimmäinen kahvi, joka tulee tässä vaiheessa, niin on koko luokkaa riittävän iso. Nyt lähdetään takas mäkeen. Kello on nyt, mitäs kello onkaan? Puoli tuntia vielä tehokasta laskuaikaa, mutta meikäläinen tuli tässä jo bussille. Päivät laskut on laskettu ja aika laittaa kamat kasaan tässä pikkuhiljaa ja ruveta valmistautua lähtöön. Sellainen tää laskettu ripari oli tällä kertaa. Kaikennäköistä selviteltävää ja kommellusta oli. Myös yksi polvi lumpio saatiin sijoiltaa ja yksi peukku murtu, mutta nekin saatiin hoidettua. Kaiken kaikkiaan ihan mahtavaa porukkaa oli mukana ja nämä ryhmäytyi tosi hienosti. Yhteinen matka tässä näiden kanssa vielä jatkuu ja sitähän meitsi vaan fiilistelee.